Hei kaikille! Kiva, että olet löytänyt jälleen kerran tänne Kurikkaliven kanavalle ja Hyvinvoiva Kurikka luentosarjan pariin. Tämä onkin tällä erää viimeinen jakso ja nyt kun tätä jaksoa kuvataan, niin eletään jo kovaa vauhtia joulukuuta ja siksi täällä nyt ollaan vähän jouluteemassakin. Ja tässä jaksossa olisi ajatus puhuakin hieman tuollaisesta juhla-ajasta. Siitä, että mitenkä syöminen ja kaikki se semmoinen siellä koetaan ja mitenkä niihin ehkä olisi hyvä reagoida. Pyritään pitämään tiiviinä tämä jakso, koska huomenna tiistaina, mikäli katsot tätä jaksoa nyt heti tuoreeltaan maanantaipäivänä, niin huomenna tiistaina 15. päivä Kurikkalive lähettää tällaista joulumaata näkyvissä. Tapahtumaa täältä Kurikan kirjastosta ja tämä live tulee näkyviin kello 7 illalla ja kestää pari tuntia. Siellä on kaikkia hienoa ohjelmaa luvassa, niin tuun nauttimaan sinne Kurikkaliven kanavalle jouluisesta tunnelmasta. Mutta nyt kun puhutaan joulusta, niin mehän tiedetään, että joulun aika on se kovin odotettu aika siellä vuodessa pimeän syksyn jälkeen. Ja usealle se merkitseekin sellaista rauhoittumista ja rentoutumista. Halutaan nauttia, tehdä sellaisia asioita, mitkä tekee itselle hyvää. Ja tavallaan siihen varmasti moni pyrkiikin, mutta osalle myös tämä joulun aika voi tuoda hieman stressiä ja paineita. Nimittäin siinä vaiheessa, kun joulupöydät notkuu täytenään erilaisia ruokia ja herkkuja, niin jotkut voivat kokea siitä myös oman tunnon tuskia tai soimaa itseään siitä syömisestä. Voidaan ajatella, että siitä syntyy painon nousua tai että ennen joulua tai joulun jälkeen sitä pitäisi jotenkin kompensoida. Mä ajattelin tarttua tähän aiheeseen tässä jaksossa. Eli mietitään vähän, että miten näihin voisi vaihtoehtoisesti suhtautua. Tärkeää on se, että annetaan kaikille niin se semmoinen joulurauha kuin ruokarauhakin. Eli jokaisen ihmisen omasta koosta, iästä, taustoista, mistä riippuvaisesti vaan, niin kaikilla pitäisi olla se rauha syödä ja ei siitä tarvitsisi tuntea mitään syyllisyyttä. Ja on todella tärkeää, että on se nyt sitten se arki tai juhlapyhä, niin varsinkin kun istutaan siellä ruokapöydän ääressä, niin mietitään kuinka siitä ruuasta puhutaan ja siihen liittyvistä asioista. Ja sen sijaan pyritään siihen, että arvostetaan niin sitä ruokaa kuin niitä ihmisiä, keiden kanssa sitä ruokahetkeä jahtaa. Eli niin joulu kuin ruokarauhaa kaikille. Muita vinkkejä, mitä mä ajattelin, että voisi olla hyödyllisiä, on muun muassa nyt tähän painon nousuun liittyvä ajatus, että parissa viikossa siellä joulun aikaan niin ei se vaan lukema oikeasti ehdi nousta niin paljon, eikä paino ehdi nousta. Luultavasti se, mistä sulla tulee se semmoinen olo, että nyt niin kuin painoa on tullut lisää, niin johtuu ihan vain siitä, että jonnekin se ruoka menee ja sitä kautta sitä turvotusta syntyy, mikä on ihan luonnollista. Ja sen lisäksi sitten totta kai voi tulla vähän sellainen, miksikäs sitä nyt sanoisi, lässähtänyt olo, koska voi olla esimerkiksi, että liikkuminen on jäänyt vähemmälle siinä juhlahumussa. Eli todellisuudessa sunhan pitäisi syödä niin kuin pitkällä ajalla yli 1000 kaloreja enemmän kuin mitä sun oma tarve on, että sulla niin kuin paino nousisi usean kilon kahdessa viikossa. Eli ei murehdita joulun aikana siitä vaastakaan. Toinen asia on se, että kaikkia rutiineja ei tarvitse heittää romukoppaan siinä vaiheessa, kun tulee juhlapyhä, eli pidä jostakin rutiineista kiinni. Onko se nyt sitten se liikkuminen tai vaikkapa säännöllinen ateriarytmi, niin niitäkin pystyy toteuttamaan ihan hyvin siellä, vaikka se sellainen perusarki on hieman muuttunutkin. Yksi ehkä tärkein pointti on se, että kuuntele sun kehoasi. Eli syö intuitiivisesti, joustavasti. Kuuntele sun nälkäkylläisyysviestejä, että jos sulla on nälän tunne, niin sä saat syödä. Mutta toisaalta, jos sulla on kylläisyyden tunne, niin mieti sitä, että onko sun pakko siinä hetkessä syödä. Eli sä voit
myös siinä seurassa ja sukulaisten keskellä, niin sä voit kieltäytyä siitä syömisestä. Sun ei tarvitse syödä, mutta sä myös saat syödä heidän seurassa. Ja tähän kohtaan sopii myös se liikunta. Ja tähän mä palaan ihan hetken päästä. Mutta se liikuntakaan, niin ei sen tarvitse olla pakkoa ja sellaista kompensoivaa sille syömiselle, vaan kuuntele siinäkin sitä, että mitä sun kroppa kaipaa. Joulun aikana meillä on monella lomaa, ainakin muutamia päiviä, niin se on oikein mukavaa ja hyvää aikaa miettiä, että minkälaista liikettä mun keho kaipaa. Sillä on luultavasti paljon enemmän aikaa myös toteuttaa sellaisia mielekkäitä juttuja. No joo, sitten yksi vinkki vielä täältä, älä mutkista tosiaan sitä ja tee moninaiseksi vaikeaksi sitä sun syömistä, mitä sanoinkin tuossa jo äsken. Elikkä ennen joulua sun ei tarvitse syödä vähän tai jotenkin olla pienellä syömisellä sen takia, että sä sitten ansaitset sillä sen syömisen joulun aikana. Tai joulun jälkeen, niin ei sun tarvitse lähteä minnekään dietille tai salaattikuurille sen takia, että sä oot jouluna syönyt. Kun me tarvitaan joka päivä sitä ruokaa. Vaikka sä edellisiltana nyt olisitkin syönyt vähän isomman, tuhdimman aterian, niin se, että sulla tulee aamulla nälkä, niin se on ihan ok ja se on ihan luonnollista. Eli seuraavana päivänäkin saa ja pitää syödä. Ja ei kannata tosiaan niin kuin luoda liian isoja odotuksia tai paineita sille syömiselle. Ja tähän nyt tulee tosiaan se liikuntakin, että ei liikunta ole mikään rangaistus tai sille ei tarvitse kompensoida sitä, että mitä sä oot syönyt. Eli se ei ole oikea tapa ja se ei ole sellainen ehkä niin kuin terve suhtautuminen siihen syömiseen. Oot varmaan kuullut sanonnan, että se merkkaa enemmän, mitä syöt siellä uuden vuoden ja joulun välillä, kuin mitä syöt siellä joulun ja uuden vuoden välillä. Se on ihan totta. Se ehkä tarkoittaa siis sitä, että tosiaan juhlapyhät, joita on silloin tällöin, synttärit, joita on silloin tällöin, niin ne ei luultavasti ole ne, jotka kaataa sun terveyden, hyvinvoinnin ja painon hallinnan, vaan se arki merkkaa siellä. Elikkä on myös tärkeää, että sitten kun ne juhlapyhät on ohitte, niin sä palaat niihin sun omiin hyviin rutiineihin. Syöt edelleen säännöllisesti ja monipuolisesti ja riittävästi. Totta kai kehomme tarvitsee päivittäin sitä ruokaa, niin kuin sanoinkin, niin arkena kuin jouluna. Että sitten taas toisaalta ei siellä joulun aikana tarvitse pelätä sitä syömistä. Viimeisenä mä kannustan vielä niin kuin pohtimaan sitä tervettä ruokasuhtautumista, omaa suhdetta syömiseen ja ruokaan. Ruoka ei ole vihollinen, elikkä kaikki ne, mitkä sä koet sun omiksi herkuiksi, niin niitä ei tarvitse pantata sinne niille juhlapyhille vaikka. Mun mielestä se on tosi ikävää, jos sä koko vuoden odotat, että saa syödä suklaata, niin ihan tutkimuksetkin sanoo, että luultavasti siinä kohtaa, kun sä teet itsellesi kieltolistoja, jotain sääntöjä, tiukkoja rajoja siihen syömiseen, niin siinä vaiheessa, kun sä niin sanotusti päästät itsesi valloilleen, niin se on luultavasti niin kuin paljon vaikeampaa se hallitseminen kuin se, että sä suhtautuisit ympäri vuoden joka päivänä joustavasti siihen syömiseen. Mä toivon kaikille oikein hyvää joulun odotusta ja joulun aikaa, ruokarauhaa, nauttikaa erilaisista liikuntaa, muodoista ja viettäkää ennen kaikkea yhdessä aikaa. Toki tällaisena koronavuonna toivon, että kaikki myös turvallisesti ja vastuullisesti viettävät juhlapyhiä. Tämä oli viimeinen jakso Hyvinvoiva Kurikkaa. Toivottavasti olette tykänneet jaksoista ja nämä on nyt tosiaan Kurikkaliven alla soittolistoina. Sieltä voi katsoa kaikki jaksot. Minä kiitän jokaista katsojaa. Heippa!